Savonen ja paljasjalkainen loimaalainen. Olen asunut täällä ikäni vähän yli 54 vuotta. Painonnostoa on harrastanut suurin piirtein 40 vuotta, ihan 38 on aika tarkka lukema. Valmentanut on sitten tässä oman uran ohella myös eri lajien urheilijoita ja sitten painonnostajia. Ja viimeisin tämmöinen valmennuksen saavutus on se, että olen valmentanut tuon Eero Retulaisen Oripäästä niin tulevaisuuden Suomen parhaaksi painonnostajaksi. Mä päädyin Hurrikaaniin valmentajaksi Eero Retulaisen kautta, kun tunsin tuon Rauno Mäkelän ja pyysin vähän sponsoriapua Eerolle ja sitten vähän selvitettiin kesätyömahdollisuuksia ja Rauno avusti siinä ja Eero kävi haastattelussa siellä ja Mikko Mäki sitten otti Eeron sinne Valuksille myös kesätöihin. Ja siinä oli sellaisena pointtina sitten Raunolle, että mulle ei ole oikeastaan muuta vastapalvelusta tarjota kuin tämmöistä voimavalmennusta. Ja sitten ei mennyt kovin kauan aikaa ton kauden 2014 jälkeen, kun Ville Kakko otti yhteyttä, että pitääkö tämä paikkaansa. Mä sitten kerroin, että sen kirjoitin, minkä kirjoitin, että se pitää paikkansa. Ja toukokuussa sitten aloiteltiin. Mä oon tehnyt ihan, tämä ei ole mitään salatiedettä, mä oon tehnyt 5 ohjelmaa kaikille eri päiville ja ne on erilaisia. Ja siitä pojat voi valita niin kuin aina. Ei tarvitse valita niin kuin seuraavaa ohjelmaa, mutta kuitenkin, että kahta samanlaista päivää ei tule koskaan perätystä. Ja mä oon siihen perustanut tämän jutun, että treenataan tunti, maksimissaan 1,5 tuntia. Silloin nostetaan tehokkaasti ja näitä niin sanottuja olympianostoja ja sanotaan jalkakyykky treenejä, että ei hukata aikaa mihinkään apuliikkeisiin, että niitä voi tehdä sitten niin kuin muulloin. Mut tuntitehokasta peliaikaa se riittää ja se perustuu ihan siihen, että sen tunnin jälkeen, kun tässä nostaa tehokkaasti, niin on akku aika lailla tyhjä ja on syytä niin kuin lähteä keräämään niin kuin voimia taas sitten seuraavaan harjoitukseen, koska täytyy muistaa, että huomennakin täytyy harjoitella ja ylihuomenna, että ei se yhteen niin harjoitukseen ei saa niin kuin kuluttaa liikaa energiaa, täytyy olla myös energiaa siihen palautumiseen. Kaikki ketkä on tässä ringissä mukana, niin on hyvällä motivaatiolla ja kaikki on kehittynyt ainakin jossain liikkeessä. Että se on eri juttu tietenkin, jos on ollut jotain pieniä vammoja ja muuta, niin silloin näitä vammoja vähän vältellään, että ei, jos joku paikka sattuu, niin on turha niin kuin hakata päätä seinään. Mutta silti pitää niin kuin harjoitella ja tehdä muita liikkeitä. Ja tietenkin sitten on tuolla näitä pelejä ja muuta. Ja täytyy tässä harjoittelussa ottaa huomioon ne pienet vammat. Ja sitten kun on täydessä tikissä, niin sitten kokeillaan, onko kunto noussut. Ja tässä kun niin sanottu joululoma lähestyy lentopallosta, niin se tarkoittaa kovaa voimaharjoittelua sinä aikana, että sitten siinä on viikko aikaa treenata kunnolla punttia ja sitten taas valmistautua Suomen Cupin välierään ja finaaliin. Ja mä uskon, että esimerkiksi Valepa, niin Valepa kokee yllätyksen, kun saa vastaansa Hurrikaanin 3. päivä tammikuuta. Hurrikaanin pojat on kevätkaudella kunnossa ja Hurrikaani on jo nyt paremmassa kunnossa. Ja täytyy nostaa hattua myös Ville Kakolle, että kun ihan uusi porukka, sanotaan 3 vanhaa peluria ja muut on uusia, niin Ville on saanut hyvin hitsattua niin tämän homman yhteen. Ja minusta mitä mä oon
seurannut tätä joukkuetta, niin tässä on hyvä yhteishenki ja semmoinen hyvä pelihuumori. Ja mun mielestä niin tässä on ollut minunkin erittäin mukava olla mukana. Ja mä mielelläni seuraan poikien treenaamista täällä punttisalilla, kun siinä koko ajan niin tapahtuu ja on hyvä motivaatio. Pieniä tekniikkavirheitä pyrin just korjaamaan ja ne tulee ainoastaan esille sitten, kun nostetaan niin sanotusti maksimipainoja tempauksessa ja työnnössä tai rinnallavedossa. Paljonko tällä hetkellä itseltä nousee? Se on, en ole kokeillut tässä nyt viime aikoina, mutta jos mä arvioisin sitä, niin kyllä mä varmasti pystyn tempaan tuollaisen 110 kiloa ja työntään ehkä 103,5. Se on, ja sieltä täytyy sanoa, että kuva on tietenkin meikäläisellekin tavoite, kun Rovaniemellä on 2015 syyskuussa Mastersien maailmanmestaruuskilpailut, niin siellä on tarkoitus olla silloin niin sanotusti tikissä ja vaihtuu ikäluokka silloin, että mä pääsen 55-59 sarjaan, jos vaan suinkin, niin siellä ei olla niin kuin leikkimielessä, vaan ihan tosissaan. Mutta tietenkin tuommoinen veteraaniurheilu, niin siinä täytyy olla järki mukana, ettei ei nyt mitään ihmeellisyyksiä kannata eikä kuutata vielä tavoitella taivaalta. Että ne isoimmat nostot on tässä elämässä nostettu, että kuva nyt taistelee niin kuin heikkenemistä vastaan. Vielä kuitenkin nousee enemmän kuin Hurrikaanin pojilla. No, tässä ei ole tarkoitus valmennettavien kanssa kilpailla, mutta sanotaan, että tietyllä tavalla siinä niin kuin tuommoinen katuuskottavuus, niin se pysyy, kun pystyy pitämään esimerkiksi Aivarsin selän takana. Hieno homma. Kiitos haastattelusta, Arto Savonen. Kiitos. Mitäs pojat tykkää treenata täällä? No ihan mukavaa, että tässä lähellä kämppää on, että pääsee nopeasti tulemaan. On kaikennäköisiä laitteita, millä pystyy tekemään, jossa ihan kohtuullinen nostoloa, mikä voisi tietysti hiukan isompi olla sitten, jos täällä on meidän koko joukkue samaan aikaan, että olemme muitakin käyttäjiä. Mutta hyvin ollaan tullut toimeen tähän mennessä ainakin, jolta toivottavasti mahdutaan jatkossakin nostelemaan. Entäs Kalle? No joo, kyllä ihan samaa mieltä, että ihan hyvä täällä reenata, että ainakin tällä aamupäivissä ei ihan hirveästi ole tunnosta, niin mahtuu tuohon lavallekin touhuilemaan, vaikka vähän tietenkin pienet on tilat, mutta saman verran se rauta painaa täällä kuin muuallakin. Ootteko tikis? Kyllä, kauheassa kunnossa. Joo, ihan älyttömässä. No mites Tapio Toiviainen, tempasit tuossa äsken 27,5 kiloa ja sitten heitit ennätysraudat 92,5 kiloa, mutta ihan ei tullut ylös asti kommentteja tästä. Joo, ei, tänään ei ollut se päivä, että veto jäi vähän vajaaksi siihen ja tangon alle ei päässyt. Se jäi sitten siihen hyväksi maastavedoksi tempaus. Okei, kiitos pojat. Jatketaan puuhastelua.